Tervepä terve kaikille, se on Atuska täällä ja tervetuloa tänne Savon ja Karjalan suunnille. Mun on tässä aurausurakoinnit menossa, vaikka näette, että on jo kuitenkin kevät pitkällä menossa. Meillä on tässä tämmönen karjatila ja samalla sitten tämmösiä urakointihommia vähän sen. Aurausurakointia ynnä muuta. Niin paljon tätä lunta kerkesi tulla, että mä oon tässä väkertänyt tätä ties kuin kauan. Tosiaan tässä on nytten tuo Seasons-modi käytössä ja tästä se muokattu versio, että on hyvin pitkälti Suomen nämä vuoden ajat tässä. No, periaatteessa Ruotsin, mutta se on Ruotsissa aika lailla samaa kuin Suomessa. Niin ajattelin, että tämä passaisi meille hyvin tänne. Pitkät talvet ja lyhyemmät kesät. Mä et osaa mitään sit osaa säätä kahtoo, niin perjantaina vasta on sen verran lämmintä, että voisi niinku suunnitella kylvöjen aloitusta. Koko ajan täällä jää kiinni, kun lunta jo niin paljon. Onneksi meillä on tämä kohtuu iso keissi, niin mikä sitä oli 230 CVX. Joo, mulla taas sattui semmonen vähän väliä tähän, että ajattelin, että no tehdäänpä videoa sitten vaikka. Kello kuitenkin on jo sen verran paljon. Nyt on tällä hetkellä, kun mä kuvaan, niin 23.12, niin sen verran myöhätten mä enää vihtinyt striimiä aloittaa. Mä vein ihan tarkoituksella tuo nopeutettuna nytten tuo aika, että tämä lumi alkaisi sulamaan pois. Niin pääsis aloittelemaan nuo kylvät touhut, ne tulee olemaan kiireinen kevät. Mä varmaan melko paljon tuu off-kamerana tätä tekemään. Tämä nyt on tämä aloitus tämmönen. Tästä eteenpäin me varmaan tullaan vetämään 15 kertoimella tuo, riippuen vähän työstä, niin nuo ajat ja näin. Ja niin suurin piirtein päivä per jakso olisi tarkoitus tehdään, ja tästä mun olisi tarkoitus tehdä semmonen heittomerkeissä ultrarealistinen sarja. Yritän kaikki tehdä niin realistisesti kuin mahdollista, pois lukien tämä jakso. Tässä on mukavasti valua tässä keississä joka suuntaan ja tälleen. Mikäs meillä muuten on tilanne? Mä etsä puhelimelta katon nopeaa. Tuolta ja tuolta. 1932 tilaajaa tällä hetkellä. Hyvällä mallilla on. Kiitos paljon kaikille tilanneille. Mulla on kaikki koneet aika lailla nyt talvisäilössä tuolla vähän kauemmalla tilalla. Pois lukien traktorit. Kun niin mä yritin tuossa nytten rakentaa hallia. Niin juman kautta lumen päälle ei pystynyt rakentamaan, niin mä rakennan sen hallin tuossa keväällä kautta kesällä. Ja siitä sitten niin saa koneen varastua tänne. Käydäänpä tämä levy viemässä tuonne, haetaan etukuormaa ja tähän paikalle ja lähdetään käymään tuolla kaupalla hakemassa tuo lumilinko, kun tää tuntuu olemaan tän levyn kanssa niin pirkuleen vaikia.
On niin liukastakin, kun mä tuolla tuo Temmi toi tuota lumikuormaa, kun mä siellä kaupalla vähän aurailin pihaa, niin joka mäessä piti lyödä tankua väliin ja kiskua menemään. Nyt mä nyt laitan tuonne tuo Hollannin eteen. T675, 219 hevosvoimaa, kun mulla tässä nyt oli. Ja tässäkin on nämä sivuille nämä lisää työvalua ja tämmöstä. Sitten on tämä Temmi. Otetaan tuolta tuo etukuorma ja kun lumilinko tässä mulla tulee etukuormaajaan, niin hydraulivetone. On täällä hallisaakin jo tänne, kun on ovet auki ja ikkunakin näköjään jäänyt auki, niin tuuleskellut tätä lunta tänne sisälle, niin nyt kun se on polettu tänne, niin täällä on niin liukasta sitten, että samalla varmaan siellä kaupungin suunnalla sitten kans vähän aurailla, vaikka tämä eka jakso aurailla sen vertaa, että alkaa nuo lämpötilat nousemaan. Tuokin mun pitää tullessa nämä mäet, kun tuo levynkaan on niin hankalaa näitä aurata. Niin niin mitä, niin että niin seuraava jakso tulee hyvin pitkälti varmaan olemaan. Mä varmaan lautasmuokkaimella vejää suurimman osan nyt näin ekana keväänä ja sitten just tämän niinku kevät hommien valmistelua ja tämmöstä ensi jakso tulee olemaan. Ja mitäs muuta? Niin, että kevät hommat aletaan pistää rattorit kuntoon siihen malliin, että saa alkaa suoraan kylvöille ja sitten vähän saatetaan muokkauksia aloitella. Säätä kun kahtoo, niin tulee melko kiire niittenkin kanssa. Kyllä ne pitää niinku katsotaanpa miten se huomistaa torstai näyttää, että vielä lunta tulisi, mutta katsotaanpa, jos se tuolla on perjantaina, kun se näyttää jo kuitenkin 11 lämmintä, niin jospa nämä sullais nämä lumeet pois. Me vetään 6 päivän seasonilla ja tälleen. Katsotaan tuossa, otanko mä yhden toisen mapiste tähän rinnalle ilman tätä seasonsia. Se on vielä kysymysmerkki, vai säästetäänkö se vasta seuraavaksi seasons mapiksi. Pitää kahtua nytte. Oi voi, oliko tässä, ei ollut tässä mitään. Tuo vois laittaa, kun kylmä tulee, niin kiinni. Tää olisi tämmöseen urakointihommaa hyvää traktori, majakkapaneelia ja tämmöstä. Ja tehuakin löytyy ihan mukavasti. Ei oo enää pitkä matka, niin päästään tuonne kaupalle. Voitais vähän sitä Atriaa ja S-Marketin pihaa lingota, jos vaan pystytään. Noissa on noissa työvalloissa vielä joku tekstuuribugi, mutta eipä nuo minun elämää haittaa. On liukasta, on kyllä. Pitiköhän mun joku laittaa. Mulla oli joku mielessä.
Tuokin olisi ihan toimiva idea. Voitaisiin se hommata periaatteessa, kun urakointia on, niin vaikka teitten lakaisuu sitten. Tuollakin pystyy periaatteessa auraamaan, mutta käytetään nyt sitä lumilinkua. Se on hidas linko, koska olikohan sen työnopeus joku 2 kilometriä tunnissa, mutta tätä luntakin on sen verran paljon kyllä, ja jos se on hydraulivetoinen, niin ei sitä juuri kärsi nopeampaa ajakaan. Täällä on lumilinko. Aurinkokin alkaa jo paistamaan. Kevät tulee. Tämmönen kampe. Tuo tuli tuolta suunnasta. Nää on kyllä hyvät nämä työvalot kyllä. Ei jää pimiä kohtaa. No, eipä tässä juuri kerkiä edes hommin, kun se on jo... Joo, lunta tulee. Ei se tullut kuin yöllä näköjään. Ei, alako se, tuli se näin. Joo. No, annetaan tämä kaupan pihan nyt olla. Aletaan tästä... Tästä näin ja... Alpas oli... Mitenkäs sitä toimi? Näin. Laittanut majakat päälle vielä. Tää, niin kuin mä sanoin, tää on todella hidasta, mutta toimii. Pitäisikö tuo laskea vielä alas, niin jättää hyvää jäljeä. Tätä vauhtia jos ajettais kotiin asti, niin kyllä menis ikuisuus. Voitaisiin periaatteessa ottaa tuo yön nopeutus pois päältä, niin ei ole liian sekaava. Tää on tosiaan ainoa tämmönen vähän heittomerkkeissä epärealistinen jakso, mutta jatkossa tulee olemaan. Mä pyrin kaikkeni, että mahdollisimman realistista matskua ja tälleen. Semmoista, jos tätä porukka jaksaa kattua ja kiinnostaa. Päästään tuonne isolle tielle asti, niin tullaan vielä takaisin samaa matkaa. Mutta tosiaan, mitäs porukalle kuuluu? Mulla taas on... Ootapa, nyt on torstai, kun mä tätä kuvaan, niin huomeen aamulla olisikin viimeinen navetta nyt vähän aikaa ainakaan, että se pitää kahta, jos mä tosiaan viikonloppuna ottaisin vähän rennommin nätisti alkomaan hoolia ja tälleen, että vähän nollata tosiaan, kun ei ole melkein 2 kuukautta ollut yhtään vapaa päivää meikäläiselläkään ja tämmöstä, niin
vähän sais rauhoittua välillä ja kyllä sitä niinku ei sitä ihminen enempäänsä jaksa pitemmän päälle. Sitten käännetään näin tuohon eteenpäin, niin ei mene tuonne pihalle lennä nuo lumeet, vaikka se onkin täynnä lunta, mutta eipä siellä näitä nyt ketään kotona olevankaan. Ja vielä tästä mä voin näyttää, niin se ihan liikkuu tuo lumi kuitenkin, että se ei ole vaan semmonen tötsä, joka on laitettu tuohon. Tuota mä en tiedä, miksi tuohon tuommoinen viheriä tähtäysviiva pitää nyt jättää, mutta eipä tuo elämää haittaa. Kyllähän täällä. Tämähän on aura saa semmoista malttia vaativaa hommaa muutenkin. Menisi ikuisuus kyllä kaikki tämän mapin tiet aurata. Tää on pirun iso mappi, mutta aurataan nyt vaan näitä pakollisia, niin ei tuu. Ei me aivan into tähänkään homma. Siellä koko ajan kassaa nousee lunta. Hyvä modi. Tykkään. Kas noin. Tehdäänpäs U-käännös. No, nyt lensi vähän tielle, mutta no, aina ei voi onnistua. Kyllähän tää polttoaine tässä joku hydraulikalla pyörittää tuota linkua. Saa olla kierroksia ihan kohtuullisesti, niin no 34 litraa tunnissa. Voisi olla pahempikin. Eikö mulla joku juttu muuten hetki sitten kesken taisi jäädä, elikkä mä taisin kysyä, että mitä porukalle kuuluu ja taisin kertoa sitä navettahommasta ja nollauksesta. Joo, niin tein. Tähän muuta mulla oli sanottavaa. Jotakin mulla oli. Niin, vaikka mä silloin striimissä sanoin, että mulla olisi suunnitteilla jo vähän sitä 2000 tilaa ja spessua, mutta kaikki on vielä auki, niin voisitte tuonne kommenttikenttään tämän videon alle nakella mulle vähän ehdotuksia.
2000 spessu ja tämmöstä. Olisi tosi kivaa, jos te vihtisitte sen verran nähdä vaivaa ja saisin mäkin samalla vähän ideaa siitä, että minkälaista videoa te haluaisitte nähdä, mutta kone- ja tilaesittelyä en ala tekemään. Siihen on syynsä. Mutta tämmösiä pelihommia ja kaikkia muuta tämmöstä pikkukivaa, niin mikä jottei. Aika ollen tuon verran jo mennyt videota, niin varmaan kun päästään tuonne kaupalle, niin ajellaan tämä kalusto kotiin ja alkaakin varmaan videolle ja sitten siinä pulkassa. Mulla olisi tarkoituksena, että mä tekisin näistä realististen tallennuksia ja sarjojen videoista semmosia 30-40 minuuttia pitkiä pätkiä. Tämä nyt on tämmönen jakso justiinsa, että tähän mä nyt en tän enempää vihti nähdä vaivaa, mutta muuten sitten tulee puhas tie kyllä kun tällä vettä. Että kun vihtis vaan kaikki tiet vettä. Eipä tota enää hyövä kun ne alkaa sulaamaan, niin kun nyt on jo ilma lämpötilaa 5 astetta, että ne alkaa sulaamaan hyvinkin nopeaa nuo lumet pois. Mä vetän nyt tämä tie auki. Ikävä vaan, jos tämä on nyt tämmönen kevät, niin meillä jää viljat vielä kylvämättä. Mulle ku pari päivää aikaa. Jos kelit sallii, niin mun pitää vettää off-kamerana sitä vaan hemmetisti, että mä kerkiä. Tai sitten vois pitää jonkun live-streaminkin just siitä, että niin saahan näitä hommia vähän eteenpäin. Joo, se alkaa jo sulaamaan, josta niin kuin näette, että tuomme oli aiemmin aurannut, niin nyt siinä ei enää ole lunta, vaikka siihen satoo yöllä se lumi. Tuolta pyyhkästä ja oliko siellä vielä, oli siellä vielä vähän sen. Nakataan tuonne ohjaus ja kas noin. Ajellaan nämä nyt sinne kotiin. Niin mä kaivelen tosiaan off-kamerana ne kalustot esille ja tämmöstä.
kun on niin liukasta ja luistelee vaan. Jos tämän lingon jostakin löydätte ja päätätte ladata, mä annan semmosen vinkin, että kun ootte kerran sen taittanut ylös tuon putken, niin älkää taittako sitä enää alas. Se linko menee täysin käyttökelvottomaksi. Se ei enää halua lähteä päälle, se koko ajan valittaa vaan, että unfold pipe first, unfold pipe first. Ja vaikka kuin painat, niin se niinku jää siihen siirtotilaan, niin se ei periaatteessa ikään enää ole yllällä. Semmosta. Siinä oli tallennuslagi. Tosiaan paljon paremmin pyörin tällä uudella näyttöohjaimella nämä pelit. Ja koko ajan sullaa tuo. Paremmin pyörii pelit uudella näyttiksellä ja vähän ramia laittoi lisää 4 gigaa, niin alkaa ihan jees pyörimäänkin nämä ilman lageja. Mukavampihan tuon pelatakin. Nytkin mulla on aika lailla täysillä grafiikat. Suurin piirtein ei ihan kaikki. Jotakin pieniä mä jätin mediumille ja tämmöstä. Mutta muuten on niinku kaikki shadowit ja mitä kaikkia niitä olikaan, niin on maksimilla. Älä, kattokaa nyt kuluista. Ja ne liivet on päälläkin, niin suttaa vaan. Kyllähän tuonne sullaa tuo lumi pois. Nyttenkin on 11 astetta lämmintä, niin... Ja kun kahtoo tuota säätiedotusta, niin kyllä se ihan Suomen ilmastolta vaikuttaa, niin mikäs tässä. Vähän tuo mukavuutta peliin. Kun Suomi-pelejä pelataan, niin ihan mukava, että on suomalainen ilmasto tässä ja näin, että... Hyvin, hyvin pieniä framedroppeja tulee silloin tällöin, että... Just kun tuo lumi nyt sullaa, niin se vetää aika paljon. Semmonen muutos pelissä kuitenkin. Näytinkö mä? Eihän mä edes näyttänyt mun autua teille, herranjumala. Tuolla lumikauha sitten. En mä näyttänyt teille mun autuakaan. Elikkä tämmönen... Oho, valot jäänyt päälle. Transporteri. Oo, nyt tulee framedroppia jostain kumman. Ei mulla aiemmin oo tälläkään autolla tullut framedroppia. Nyt on joku hämärästi. Kyllä se nyt alkaa frameit nousemaan. Joo, nyt suli nuo lumeet pois, niin tuohan tuo tekee. Ei oo enää kuin kassoisa. Joo, nyt rauhoittu. Elikkä tämmönen transporteri ja... Hito hyvin tehty ja tässä tosiaan on... Ovet auki ja... Kaikki. Sitten olikohan jossakin... Joo, tästä auki ja tuo ikkuna. Ja oliko... Tämä oli nuo pitkät ja sitten... Vilikut. Valot. Kyllä siellä vähän paistaa, pimiä näkee paremmin. Ja... Tälleen. Tosi hyvä auto ja on tosiaan vetokoukullinen, niin
Saas tää, mulla on semmonen pikku auton kärry. Joku saattoi se sillä kaupalla nähäkin, niin sitä sitten vetelen tällä välillä. Huoltoauto ja tämmönen. Tosi hyvä auto, ite on tykännyt. Siinä kai se alkaisi olleen tältä kerralta. Toivottavasti te piditte tästä sarjasta ja ettäköhän peukku ylöspäin, jos niin haluatte, että mä teen tätä sarjaa lisää. Mulla olisi tarkoitus nyt tätä sarjaa tehdä kohtuullisen paljonkin, aina kun on aikaa. Tänne mun pitää ne hallit rakentaa ja näin. Mutta niin kiitti kaikille mukana olleille ja peukuttakaa, tilatkaa, jos ette ole vielä tilannut. Mä oon toki mukava, että jos te haluatte, että niin näette muu uudet videot aina kun, heti kun ne tulevat esille. Mutta eipä siinä, me Atuska täällä seuraavan kertaan asti. Se on moro!